Vapaaehtoiset aula-avustajat palvelevat Hyvinkään sairaalassa asioivia ihmisiä. Aula-avustajilla on aikaa kohdata potilaita ja omaisia kiireettömästi ja opastaa sairaalassa asioinnissa ja liikkumisessa. Vapaaehtoistoiminta Hyvinkään sairaalassa on osa Olka-toimintaa, joka on erikoissairaanhoidon ja kolmannen sektorin yhteistyötä sairaalassa. Soppi koordinoi tätä toimintaa Hyvinkäällä. Sairaalassa toimiva vapaaehtoinen on saanut tehtävänsä valmennuksen ja sitoutunut vaitioloon. Aula-avustaja toimii sairaalassa yleensä kerran viikossa, 2 tuntia kerrallaan. Sairaalan johdossa arvostetaan tätä tosi korkealle. He tuovat juuri sen oikean inhimillisen lisän sille, kun potilas saapuu sairaalaan, tulkoon hän sitten meidän poliklinikalle tai osastolle. Vapaaehtoiset aula-avustajat kokevat tehtävänsä sairaalassa mielekkääksi ja palkitsevaksi. Mulla on kyllä tosi hyvä olo, että mä oon oikein siis tyytyväinen, että saan auttaa ja opastaa niin paljon ihmisiä. No mä oon aina haaveillut sairaalatyöstä lapsena jo. Sanomalehdessä ilmoituksen näin ja heti mulla sytytti, että tuonne minä haluan. Tunnin, että olen tarpeellinen. Sanovat, että jes, tuolla sä oot hyvässä, oikeassa työssä tässä. Hyvä mieli, kun saan auttaa. Mä luulen, että se semmoinen inhimillinen kohtaaminen ja lämpö on se kaikista tärkein asia.